Insta siis. Mikäs täällä on menossa? Mä pellaan. Mitä te pellaatte? Black Ops 3. Aha. Xbox! Xboxilla. Mitäs peli menee? Hyvin, mä oon johdon 12 pistettä. Ja mä 11. Onko se 1v1 vai mikä? 1v1, puukoilla. Okei. Okay. Elias! Sun isoisa. Noin. Sille on nää päätä. 13-13, saatana perkele. Reilu peli. Raakaa peliä, saatana. Raakaa. Kurista hengistä. Joo, pikku paskoa. Älä juokse karkuun. Kurista hengistä, saatana. Älä vittu juokse karkuun. Mä... On rohkee! Mä rohkee. Vitun pelkuri. Okei! Mä en oo enää mikään pelkuri. No niin, tuu tänne saatana. Moi. Mä lasken 3 ja mä pompin ja mä tuun vittu sun naaman eteen. Tuu siitä vaan. No menkää nyt jonnekin. Saatana. 15-13. Pelkuri, tuu tänne. Älä pelkää, vittu. Missä sä oot? Mä oon vittu sun takanas. No mä... Okei. Mä tuun sit. Röitääks sä vittuilla? Mä en keskittynyt kunnon. No mä johdan. Noin. Mikä toi on? Älä sä vittu, sinä yritä lentää mun naaman yli. Mä oon lentokone. Mulla on jetpack. Mitä sä siin vittulet mulle vittun paviaani? Älä sinä sinä ruppea mulle vittuille vaan. En mä mitään... Hyökätkää nyt toistenne kimppuun. Mitä? Minne meni? Yks piis. Se niinku... Se niinku... Ilmassa niinku... Hei, tuu tänne, mulla on asia. Miten toi teki? Kato, sen ohja meni paskaksi. Mä laitan. Maito! Arjehut lol. Moi, arjehut. Ups. Ei saa käyttää sitä! Cheat! Häkkeri! Mä en tappanut Eliasta tolla. Saatanan perkele, mä haluan mun marsijäätelöitä! Moi, miten menee? Tuu tänne! Katko sun kurkun, hengiltä saa! Ei! Yks piste, niin ei. Voitto! Yks piste! Ei. Nyt on kova peli! Kato tonne, kattokaa katsotaan! Okei, mä oon pelkuri. Viimeinen toppo. Mä oon pelkuri. Mä juoksen karkuun. Et juokse! Vitu pelkuri. Noniin! Mä oon mikään kodipelaaja. Hyvin pelattu! No joo, hyvä. Reilu peli. Sä vedit ilmasta.